olla haamuissa ne siellä sivulla, ettei ota kuin yhdestä tankkeen. 5, 4, 3, 2, 1. Siinä muuten kun se spavnaa sivulle, niin se kestää törkeä kauan, kun se alkaa tekee mitä. Niin se kaupassa se näkyy. Niin, siihen tulee semmonen efektikin. LFR-sari. Aa. Roguella huomasi, että siellä reunassa se on helppo väistää. No me huomasin sen spawnaa silleen niinku näkyville. Nyt lähtee liikkeelle vasta myöhemmin. Hei, tulee hakee sitten tänne kulville. Vittu jondu. Muistin viimeksi, että sanottiin, että ei juosta karkuun. Ei sitä juosta. Se on myy homma juosta, koska mulla ei heittää debuffidroppaamaan. Kai te hinaatte jondu. Niinku spämmää. Kyllä. Kuolle disko. Dispele. Annettiin sille ekstrenalle. Jos se alkaa sattua ihan vitusti, niin dispel. Eikö se ole debuffi ja se otti saamaan siit damake, niin sit pitää vitu spämmää. Same deal tulee tänne kalolle. Nippa nappaa noin rangeissakin tolle. Lustiin 5%. Mitä vittu? Mee se tankin luo. Ei. Ei väärän tankin. Ei jee. Kyllä yes. Ikinä nähnyt tätä paittia. Onneksi ei mennyt hukkaan se buffi. Onneksi ei ollut lusti. Ja lusti. Puoli sekuntia ennen seuraava stäkkiä. Meleen päälle taitaa tulla yksi. Eipä älä sinne väistä. Se minun on asunut. Toi pika olisi vasta osunut oikeesti. Beware.
vittu. Lähti sen verran nopeasti, tehtynyt mitään tekeekö. Joo, blinkkasin tohon paskan päälle, missä oli vielä, tuli se vittu Clive perään, sellainen kunnon kombo. Niin, ja sit sulla oli debuffi vielä. Ah, sekin vielä. Nippa-nappa.